Sitten kun mennään Kontkaan, niin sitten tullaan siihen. Täällä on. Näin meille. Ei tää oo oikein semmoista maisemaa täällä just, kun täällä ei näy veikko. Tuossa pikkuinen lamppu johtaisi kohta vasemmalla. Tää ei oo oikein silleen just semmoinen. Niin kun siellä oltiin siellä Jyväskylässä, niin kun se näytti hirmu kaukaa sieltä ne harjat. Siellä oli hyvä näköinen, niin se on vettäkin. Tää on vähän, ei oo semmoista. Tää on semmoista salomaata. Se tietysti se kaikki menee sinne. Tuossahan se nyt kohtaus se pikkuinen lamppi. Ihme, että täällä ei noita ole niin paljon noita vesiä. Niin tuolla Loikosken puolella, siellähän on paljon niitä vesistöjä. Tänne puolelle ei vähän vasemmalta. Kaikki montutkin. Iso muuttuka. Hyvästi on kyllä hiekotettu. Nyt tulee auto, varo. Tuo... Älä. Traktorimukiit. Eskohan se olisi. Nyt herkiä, nyt tulee ne pahat mutkat, hei. Herkkiä.